Palomies Janne Taskinen kertoo Harri Lindell-ohjelmassa pintapelastuksesta, siitä mitä se on ja miten sitä työtä tehdään. Janne Taskinen on suorittanut muun muassa pelastajakurssin ja alipäällystökurssin. Paloinsinööri AMK-opinnot ovat hänellä vielä kesken. Paloesimiehen työhön hän lähti mukaan, koska toiminnallinen työ kiinnosti häntä. Helsingissä syntyneen Jannen harrastuksia ovat muun muassa jääkiekko ja golf. Oletko sä koskaan pikkupoikana haaveillut muun muassa palomiehen tehtävistä? No en oo. Kyllä mä oon kaksi ruohikkopoloa sytyttänyt. Niin mä tämän pyromaani. Just, okei. Sen takia kysyn, koska nyt pääset tonne erottajalle sinne palolaitokselle. Eli siellä on Janne Taskinen, on palomies, joka tekee tämmöistä pintapelastustyötä. Mielenkiintoinen aihe. Mielenkiintoinen aihe, ja hän kertoo siitä sitten tarkemmin, että miten sitä tehdään ja mitä se oikeastaan käsittää. Se on varmaan raskas ammatti ja on. Hyvin tarpeellinen ammatti. Ja kyllä. Paljon mielenkiintoisia kysymyksiä, että kun ihmiset menee pilkille ja putoaa jäihin, niin miksi sinne pitää mennä, vaikka varoitetaan. Niin, kaikkeen aiheeseen liittyvää löytyy. Kyllä. Se on sellainen aihe, mikä aina on tarpeellinen, kun on kysymys ihmisistä. Kyllä, ja mäkin pääsen tekemään sit mielenkiintoisia kysymyksiä tuonne katugalluppiin. Hyvä juttu. Erottajan paloasema on Helsingin vanhin käytössä oleva paloasema. Se sijaitsee mäen päällä, Kaartin kaupungissa, Korkeavuoren kadun varrella, lähellä Erottajaa. Se on valmistunut vuonna 1891 ja toimi Helsingin pääpaloasemana vuoteen 1975 asti. Punatiilisen paloasemarakennuksen on suunnitellut suomalainen arkkitehti Theodor Höjer. Sen torni kohoaa 42 metrin korkeuteen. Aseman alaisuuteen kuuluu myös Kaivopuiston meripelastusasema sekä Suomenlinnan pelastusasema. Helsingin pelastuslaitos suorittaa omalla alueellaan pintapelastusta kaikilta pelastusasemilta, tarkoittaen uimalla tehtyä pintapelastusta. Vesisukellusta suoritetaan ainoastaan Erottajan pelastusasemalta, ja se tarkoittaa luonnollisesti pinnan alle vajonneiden etsintää. Kuka olet ja mitä teet työksesi? Mä oon Janne Taskinen Helsingin pelastuslaitokselta ja toimin paloesimiehenä tällä hetkellä Erottajan paloasemalla. Koska susta tuli palomies? Oliko se aina pikkupojan ammatti? Kyllä se pienenä poikana oli semmoinen haave, mutta sitten jääkiekko vei voiton, kunnes tulin järkiin ja hakeuduin palomiehen alalle, ja 2002 vuodesta lähtien on ollut. Tänään puhutaan pintapelastuksesta. Mitä se tarkoittaa pinnalta? Pitääkö pinnalta ihmisiä pelastaa? Eikö ne pidä niin kuin pinnan alta pelastaa? Sitten on hätä vasta. No joo, kyllä sä oot ihan oikeassa, että sitten on hätä, kun on pinnan alla, mutta se hätä voi olla alkanut siinä pinnan päällä. Ja pintapelastaminen on tämmöinen termi, joka on yksi ammatin osa-alue, jonka kaikki ammattipalomiehet suorittaa Suomessa. Onko kun puhutaan pintapelastuksesta, niin onko meripelastus sitten eri kuin makean veden pelastus, vai onko ne kaikki pintapelastajia? Nämä termit on vähän hakusessa. Joo, termit voi olla sellaisia vähäsen pikkasen hakee, mutta pintapelastaminen on pintapelastamista huolimatta, onko makea vai suolainen vesi. Johtamisorganisaatiot pikkasen vaihtelee sen mukaisesti, että ollaanko merellä vai sisävesillä sitten. Miten se vaihtelee, jos mennään nyt merelle vaikka? Jos mennään merelle, niin merivartiosto on selkeästi johtovastuussa aiheesta, mutta siihen liittyy myöskin pelastuslaitos mukaan, ja yhteistyössä sitten pelastetaan ihmisiä pinnalta ja pinnan alta. Miten te lähdette täältä liikkeelle, jos tulee tällainen tapaus? Riippuu tietysti minne päin Helsinkiä mennään, mutta mennäänkö sinne veneellä vai paloautolla vai millä konstilla? Joo, sanotaan näin, että 95% mennään paloautolla. Eli tuosta lähdetään minuutissa liikkeelle ja ajetaan sitten sinne kohteeseen ja suoritetaan sitä kautta pelastustehtävä. Merivartiosto osallistuu näihin tehtäviin venekaluston kanssa, ja näin me yhdessä sitten toimitaan. Me tullaan maata pitkin ja he tulee vettä pitkin veneelle. Minkälainen on tyypillinen pintapelastustehtävä? Tyypillinen pintapelastustehtävä vähän vaihtelee ehkä kausittain, kun
jääkansi tulee, niin tulee jäihin vajomisia. Se on selkeä piikki. Ja sitten taas kesäkuumalla, kaiken näköistä on juhannusjuhlaa muuta, niin ihmiset lähtee vähän kokeilemaan rajoja ja uimaan liian pitkälle ja mahdollisesti on päihtyneitä ja voimat loppuu. Se vaihtelee kesällä ja talvella. Entäs eläimet? Kissa menee jäälle ja putoo, niin haetteko? Joo, kyllä. Siis ihan, kyllä niitä joka vuosi on. Ja lähdetään koiran kanssa ulkoilulenkille jäälle ja jääkansi ei kestäkään ja koira jää sitten sinne avantoon. Joka talvi käytännössä käydään hakemassa niitä ja ne on haastavia kovia keikkoja, koska ne voi olla tosi pitkällä siellä jossain ulkona. Joudutaan rannalta pitkän matkaa rikkomaan jäitä, että päästään sinne koiran luokseen ja koirahan ei kovin tyytyväinen hädissään ole, että puremia saattaa sitten tulla. Entäs sitten linnut? Lintujakin, joo, sehän on klassinen. Joutsen tai kurki tai joo. Tällainen on jäätynyt kiinni, muutenhan ne pääsee pois, mutta... Joo, no silloin niitä tulee tosi usein niitä hälytyksiä talvella, että joutsen on jäätynyt kiinni. Tosiasia voi olla se, että kun päästään lähelle, niin joutsen lähtee siitä lentoon, mutta on niitäkin, että lintu on loukkaantunut ja ei pääse sieltä avannosta, jolloin käydään hakemassa lintu talteen ja viedään sitten Korkeasaareen, jossa saa asianmukaista hoitoa. Mites kun ihmiset lähtee sinne pilkille, niin onko niinku sunnuntai-pilkkiöitä ja oikeita pilkkiöitä, kun ajatellaan, miten varusteita otetaan mukaan? Joo, kyllä niitä sunnuntai-pilkkiöitäkin varmasti on, joskin ehkä pikkasen vähemmän. Tämmöinen oikein kovan luokan pilkkimies niin on, odottaakin jo sitä, että tästä mennään läpi jäistä ja pudotaan. Hän on varustautunut, hän osaa odottaa sitä. Sitten taas kokematon pilkkiä, niin saattaa olla varusteet vähän kehnot ja ei välttämättä osata valita oikeita reittejä, niin sit voi tulla hätäkäteen. Mitä varusteita pitää olla mukana? No ehdottomasti olisi hyvä, jos lähdetään heikoille jäille, niin naskalit on ihan ykkösjuttu. Sitten palanen köyttä, narua, että voidaan mahdollisesti vetää kaveri ylös tai heittää narun pätkä jollekin muulle, kuka voi vetää minut ylös. Ja kelluntapuku. Niin, sehän olisi tosi se hyvä. Olisi niin kuin kaikista paras, mutta näillä kolmella varusteella jo päästään aika pitkälle. Nyt on vuorossa katukalluppi. Kansa kyllä tietää. Onko sinulla käsitystä siitä, että mitä työtehtäviä kuuluu pintapelastajan tehtäviin? No aika heikosti kyllä on, että häpeän tunnustaa, että en paljonkaan tiedä. Haluaisin tietää kyllä. Pintapelastajan tehtäviin varmaan kuuluu ihmisten pelastaminen vedestä, jossa niin kuin, tälleen, se on mikä mulla tulee mieleen, ei paljon sen isompia. No siis tuossa tulee nyt kyllä mieleen ensin joku tämmöinen, niin kuin, mikä vedestä, jos niin kuin, on hukkumassa, niin sitten se hyppää sinne ja pelastaa siitä, ui kiinni ja sitten vetää sinne rantaan. No siis pelastetaan kaikkia vedenvaraan joutuneita ihmisiä siis siitä pinnalta, siis varsinaisesti. Ja yleensä ne kai menee jollain helikopterilla tai veneellä sinne lähelle ja sitten pyrkii sitten saamaan ne sieltä vedenvarasta pois. No tietysti pelastaa ihmisenkiä merestä tai vedestä jossain, missä vain. Ja kyllä mä oon nähnyt, että heitä pelastetaankin. Helikopterista laskeudutaan veteen. Ja... Ei mitään tietoa. Mä luulen, että se voi jollain tavalla liittyä joko tuohon meripelastustyöhön tai sitten jollain tavalla uskontoon, mutta en tiedä sitten sen tarkemmin. Onko pintapelastajan tehtävissä yläikäraja? Ei ole. Et meillä on eläkeikä, mikä on 65 tällä hetkellä, niin periaatteessa... Niin joka on palomies, ammattipalomies, niin pitäisi pystyä suorittamaan siihen saakka. Eikö se ole aika raskas työ kuitenkin? No on se raskas työ ja vielä en ole nähnyt semmoista 65-vuotiaista, joka sitä jaksaisi tehdä. Että katsotaan. Miten te... Niin, voi se superhessu tulla joskus. Kyllä, se voi tulla. Miten te pidätte sitä kuntoa ja sitä ammattitaitoa yllä? Onko se kerran vuodessa vai kuukausittain vai miten? No pintapelastusta harjoitellaan uimista sen puvun kanssa. Muutaman kerran vuodessa. Mutta sitten puhutaan vesisukeltamisesta, joka tarkoittaa, että mennään pinnan alle selkeästi hakemaan
vajonnutta ihmistä, niin sitä harjoitellaan sitten käytännössä päivittäin. Ja tämä meidän ammatti on sellaista, että me harjoitellaan kaikkia pelastustoimintaan liittyviä tehtäviä ihan joka päivä. Täällä töissä? Täällä töissä. Se on yksi selkeä, tärkeä osa meidän työtä on harjoittelu, valmistautuminen siihen. Miten teidän työvuorot menee? Onko ne 8 tunnin työvuoroja? Ei, meillä on pikkasen pidempiä. Ne on 24 tuntia ne työvuorot ja niin sen jälkeen on muutama päivä sitten vapaata. Mutta se on erittäin hyvä se 24 tuntia. Me saadaan tehtyä siinä tarvittava määrä harjoituksia ja sitten voidaan hoitaa hälytystehtävät myöskin siinä. Joo. Se toimii oikein hyvin. Mikä pintapelastuksessa on kaikkein haastavinta? No siinä on oikeastaan se mun mielestäni, me tehdään palokunnassa niin lähestulkoon kaikki toimenpiteet aina parina tai ryhmänä. Ja tämä pintapelastus on selkeästi sellainen, jossa sä meet yksin sinne tilanteeseen kohtaamaan sitä ihmistä. Toki sulla on naru kiinni, mutta sä meet yksin sinne. Ja sitten toinen on se, että olosuhteet voi olla hyvin haastavat. Esimerkiksi? Esimerkiksi ajatellaan, talviaikaan voi olla ahtojäitä, ihminen on mennyt ahtojäitä pitkin, vajonnut sinne. On erittäin raskasta ja jopa hiukan vaarallistakin mennä sinne ahtojäiden joukkoon. Tai sitten pimeällä ajatellaan veneilijöitä, mitä on tuolla liikenteessä, näkeekö he sut kuinka hyvin. Ja tuuliolosuhteet, aallokko voi olla tosi kova. Ja nämä muodostaa sen haasteen siihen kaikkeen. Plus, että matka, jota sä joudut uimaan, voi olla hyvinkin pitkä. Joo. Useita satoja metriä. Pelottaako? Ei. Tuleeko ne unia koskaan? Ei ne kyllä tule noin keikat, niin ei ne ole tullut, ainakaan mulla ei ole tullut unia. Ja kyllä se niin kuin edellyttää sitä, sä lähdet tuommoiseen tehtävään, mikä on vaativa, niin sun pitää niin kuin keskittyä siihen ja puntaroida riskit, mitä tähän liittyy. Niin kun sä oot hyvin valmistautunut henkisesti, niin silloin se ei tule mihinkään uni, eikä käy mitään vahinkoa. Entäs sitten, kun on tämmöinen traaginen tapahtuma ollut, onko teillä niin kuin jälkihoitoa henkilökunnalle? Käyttekö te asioita läpi ja miten se toimii teille? No, meillä on nyt viimeisen 10 vuoden aikana niin on tämmöinen defusing, debriefing, eli jälkipuinti, jälkipurkutilaisuudet. Meillä on koulutettu väkeä meidän laitoksella ja tämmöinen tilanne, kun tulee eteen joku traaginen kohtalo, esimerkiksi joku lapsipotilas, niin tämmöinen istunto järjestetään, jossa se käydään sitten läpi, että mitä tapahtui. Ja sehän miksi tapahtuu. Niin. Se on ehdoton edellytys mun mielestä, että me saadaan puhuttua se asia saman tien auki, ettei se jää painaa ketään. Totta kai ne pyörii mielessä ne keikat vielä monta päivää, mutta sen pystyy käsittelemään ihan eri tavalla kuin, että jos oltaisiin vaan hiljaa ja jokainen lähtisi työvuoron jälkeen kotiin ja miettisi yksinään sitä. Se on varmaan aika henkilökohtaista, mikä niin sanotusti kolahtaa. Se on nimenomaan, että se vaihtelee, minkälainen elämäntilanne henkilöllä itsellään on, joka on pelastajan roolissa. Onko hänellä pieniä lapsia esimerkiksi, jos ajatellaan vaikka joku lapsi tehtävä, vaikuttaa ihan eri tavalla kuin johonkin toiseen. Mutta ne on henkilökohtaisia ja ne mikä kolahtaa. Sulla on kolahtanut? Onko joku nousee sieltä mieleen? No, kyllä. Sekin liittyy lapsiin, se tehtävä ja se oli sellainen tehtävä, että 3 pientä lasta oli isänsä kanssa kotona ja isä ja äiti oli eronneet aiemmin ja äiti asui satojen kilometrien päässä ja nyt lapset oli isän luona täällä Helsingissä ja isä sai vakavan sairaskohtauksen ja sitten elvytyksestä huolimatta niin hän menehtyi. Niin se tilanne, joka siitä sitten seurasi näiden lasten kanssa, että mitä me tehdään heidän kanssa, niin se oli vähän sellainen, mikä ei tuntunut hyvältä, pitää sylissä heitä ja miten heille selittää tämän kaiken asian ja vaikka kuinka halasit heitä, niin eihän se lohduttanut heitä kuitenkaan siinä tilanteessa. Se oli ehkä mulle. Joo, auttoiko silloin kriisiapu? No kyllä me puhuttiin silloin sitä niin kuin omassa porukassa täällä ja puitiin, että ei tuntunut hyvältä tämä juttu nyt, mutta se kuuluu työhön. Se kuuluu työhön ja kyllä, ja ei se jäänyt mua millään tavalla niin kuin vaivaamaan siitä, että mutta sen mä muistan kyllä, kun en mä varmaan unohda koskaan sitä. Joo, onko siitä paljon aikaa? No siitä on 10 vuotta Joo. varmaan aikaa nyt. Ohjelmassa on vuorossa
tauko, mennään katukalluppiin. Ketkä on näitä ihmisiä, jotka voi toimia pintapelastajina? Mitä voisit ajatella? No oletan, että jonkinlainen koulutus pitää siihen olla, että ei siihen kuka tahansa voi tulla. Ja uida tietysti pitää hyvin, oletan. Minä en voi olla, en osaa uida kunnolla. Mä uskon, että jostain pelastuslaitoksen, palolaitoksen tai merirannikkovartioston tai jostain tämmöisestä äkkiseltä. No ei oikeastaan. Kai, varmaan jotain aika nuoria ihmisiä yleensä. Tai ainakin jos niin on nähnyt joskus, niin on ehkä mitkä jossain niin kesätöissä tai sellainen kesäsin vaan käy sit siellä jollain rannoilla. Olisiko ne puolustusvoimilla tai pelastuslaitoksella töissä, en ole ihan varma kumpaa, mutta tai rajavartiolaitos tai en ole ihan varma. Olettaisiin, että joku näistä varmaan se organisaatio. Luultavasti ne on näitä ehkä palolaitoksen henkilökuntaa ja armeijan henkilöitä, jotka näissä asioissa tekevät työtä. Arvaa. No varmaan jotenkin liittyy merivartiostoon tai jotain tämmöistä, että en mä nyt sen parempaa osaa arvata. Voisi olla varmaan just joku rajavartiosto tai joku esimerkiksi just palokunta tai poliisiltakin voidaan pyytää siihen ehkä virka-apua. Mikä on työssäsi parasta? Työkaverit, ihan ehdottomasti. Tuleeko niistä niin kuin perhe, kun te olette paljon yhdessä? Oletteko te vapaa-aikana myös yhdessä? No kyllä, itse asiassa jo ollaan. Että kyllä mun tämänhetkisistä kavereista niin suurin osa löytyy varmasti tästä samasta ammatista. Puhutaan samaa kieltä ja kimpas touhutaan paljon kaiken näköistä harrastetaan. Joo. Ja varmaan sekin tekee, että siinä on aika paljon myös toisten armoilla, että se oma henki tai se oma työ, tai se on vähän erilaista, kun tehdään pullaa. No kyllä se on semmoista, että kyllä me puhutaan niin kuin tosi syvällisistäkin jutuista keskenään täällä, ja niin pitääkin, mun pitää luottaa siihen mun kaveriin, kenen kanssa mä teen niitä töitä, koska joskus ne tilanteet voi olla aika tiukkoja, ja silloin pitää luottaa kaveriin ihan täysin. Paljonko tällä asemalla on henkilökuntaa? Meillä on pikkasen vajaa 60 palomiestä tällä hetkellä täällä meidän asemalla. Entä naisia? Tällä hetkellä on yksi sairaankuljettaja. On. Naiset, tervetuloa myös tähän ammattiin. On, ilman muuta on tervetulleita jo. Että aika vähän on vielä koko Suomessa niitä jostain syystä. Nyt on Helsingissä on 2 kappaletta valmistumassa palomieheksi vuoden kuluttua noin suurin piirtein. Mutta missä palomiehiä ja pintapelastajia koulutetaan? Täällä Helsingissä Helsingin pelastuslaitoksella on oma pelastuskoulu. Koulutetaan oman talon tarpeisiin palomiehiä ja sitä kautta pintapelastajia. Ja sitten on valtion palo-opisto Kuopiossa ja siellä koulutetaan sitten koko muuhun Suomeen palomiehiä. Aika vähän on kouluja sitten, kun ajatellaan, että joo. Helsinki tai Kuopio. No, onhan meillä Turku, Tampere, Oulu. On joo, kyllä. Ja sanotaanko näin, että siellä Kuopiossa valtaosa melkein opiskelijoista tuleekin Etelä-Suomen alueelta ja he opiskelee siellä sitten palomieheksi ja sijoittuu jonnekin päin Suomeen sitten. Kuinka nopeasti täällä Helsingin alueella menette paikalle? Puhutaanko ensivasteista vai? Ensivastetoimintaakin kyllä on. Helsingissä on 7 paloasemaa tällä hetkellä ja johtuen tästä väen paljoudesta Helsingissä, niin täällä on riskit nähty sellaiseksi, että meidän pitäisi olla siinä 6 minuutissa hälytyksestä, niin lähestulkoon missä päin Helsinkiä tahansa. Ei ihan joka paikkaan ehditä siinä joo ajassa, mutta alle 10 minuutissa voisin sanoa, että ollaan pääsääntöisesti missä päin tahansa Helsinkiä. Kuinka nopeasti pitäisi tulla paikalle, jos kaveri putoaa jäihin ja menee sinne veden alle? Joo, no se on hyvin vaikea tilanne siinä vaiheessa. Mietitään, että ihmisen aivot ei kestä hapettomuutta kovin pitkään. Ja kyllä se näin on, että ihminen pitäisi saada ongittua sieltä veden alta pois ja elvytystoimet käynnistettyä, niin 10-15 minuutin kuluessa ihan viimeistään. Ja silloinkin selviäminen voi olla vaikeaa. Toki niitä ihmeitäkin tapahtuu ja maailmalta luetaan, että ollaan melkein tunti oltu veden alla ja näin poispäin. Se on harvinaista. Se on harvinaista ja siihen vaikuttaa monet tekijät, kuten veden lämpötila ja minkä ikäinen henkilö ja kaiken näköistä.
Mutta kyllä mahdollisimman nopeasti, 10-15 minuuttia. Mitä sanot niille Alfa TVn katselijoille, jotka nyt kiinnostuivat pintapelastajan työstä? Niin, se on yksi osa palomiehen ammattia. Sen lisäksi pintapelastusta tehdään merivartioston toimesta. Erittäin mielenkiintoinen osa työtä ja haastava, mutta myös tosi palkitseva. Onko palkka hyvä? Se pitää kysyä suhteellista, riippuu vähän mihin vertaa. Niin, näin se on. Että sanotaan näin, että ainahan sitä toivoisi enemmän, mutta... Silläkin toimeen tulee. Kyllä. Hyvä. Kyllä. Hei, meillä rupeaa aika loppumaan, mutta ihan viimeinen kysymys. Joo. Mikä on sinun tulevaisuuden haaveesi, entä pelkosi ihan henkilökohtaisella tasolla? Pelkääkö pimmeitä vai poliisia? No en mä... Heitit tosi pahan nyt tähän näin, että en mä välttämättä ole ajatellut, että mä mitään niin pelkäisin. Totta kai omasta terveydestä haluu huolehtia ja toivoo, että se säilyy, mutta, ja totta kai oman läheiset, perhe, lapset, mutta en mä sillä tapaa. Odotan uudistuksia tässä, jota alalla tulee kovasti ja katsotaan, mitä tässä käy. Eletään päivä kerralla. Ei, päivä kerralla. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Mitä mieltä, Hanna, olet? Tienaako naiset yhtä paljon kuin miehet ja onko tasa-arvo ihan oikeasti? Pääseekö naiset korkeisiin virka- ja ammattinimityksiin saakka? No kyllä, jotkut naiset pääsee, mutta kyllä se on edelleen valitettavasti niin, että ei olla tasa-arvoisia tuossa palkkauksessa. Näinhän se oikeasti on, tutkimuksenkin mukaan. Joo, Sirkka-Liisa Anttila on ainakin sellainen henkilö, joka on päässyt elämässään hyvin eteenpäin, ollut ministerinä ja eduskunnan puhemiehenä. Kyllä. Hän on poikkeus naisista, mutta varmaan näistä asioista me keskustellaan hänen kanssaan ja kyllä, minkälaista on sitten olla naisena. Kyllä. Mielenkiintoinen ohjelma on tulossa. Mielenkiintoinen ja hän on reipas myös siinä, että hän asuu semmoisessa isossa maatilassa ja varmasti tekee siellä myöskin sitten niitä emännän töitä, niin hän on kovasti ahkera ihminen, semmoisen kuvan olen hänestä saanut. Kysyykö mä kanavinkkejä vähän? Joo, kysy. Joo, kiva. Kiitos. Harri Lindell -ohjelmassa mennään maatilalle Anttilaan Sirkka-Liisaa tapaamaan. Tavataan ensi viikolla näissä merkeissä.